Morjesta ihmiset ja tervetuloa mukaan talviselle vaellukselle Suomen Lappiin, tänne Urho Kekkosen kansallispuistoon. Mä oon tällä hetkellä ihan puiston koilliskulmassa lähellä Raja-Jooseppia ja suunnitelmana olisi hiihtää koko puiston halki aina Vuotsoon saakka. Se on kartalta karkeasti mitattuna semmoinen 90 kilometriä kaiken kaikkiaan. No, lumihanki on pehmeä eikä hiihtäjäkään ole mitenkään erityisen kovaa tekoa, niin katsotaan sitten, että mihin saakka voimia ja intoa riittää, mutta sillä tahtotilalla lähdetään kumminkin liikkeelle, että Vuotsoon mennään. Katsotaan sitten, mihin lopulta päädytään. Nyt eletään helmikuun alkua, on mukavan leutokeli, 10 vaan pakkasta eikä tuule pahasti ja näin, että mukava lähteä tästä liikkeelle. Tervetuloa mukaan reissuun! Joo, mä oon tämmöisellä Lutonsillan laavulla. Tulin eilen iltasella pimeässä tähän, vedin ahkion tänne tuosta lähimmältä tieltä. Se on siis 2,5 kilometrin päässä ja nukuin yön yli tuossa laavussa. Ja tämmöisellä Luttojoella ollaan tosiaan. Ja tuossa lähellä on Riippusilta. Se on kesäreitin kannalta tietysti tärkeä, mutta me hiihdellään nyt siitä vierestä jäältä ylitte, kun siitä oli näköjään kuljettu. Mehän ollaan ihan itärajan tuntumassa täällä sillä lailla, että rajavartioaseman valot näkyy taivaanrannassa pimeän aikaan hyvin. Ja yksi rajavartija itse asiassa herätti mut aamulla, se ajoi kelkalla tähän laavun pihaan ja tuli kysymään jostain keskieurooppalaisista vaeltajasta, että niillä oli monen ihminen etsinnässä, että ei ollut saapunut sovittuna aikana johonkin paikkaan. Ja no se lähti sitten, mä kerroin yksistä ahkion jäljistä, mitä mä näin tuolla, mitkä näytti vähän niin kuin poikkeavalta siinä, ja se lähti menee. Sitten se tuli myöhemmin sanomaan, että kaikki hyvin, että aika kohteliasta sillä, että se tuli vielä sitten kertomaan tavallaan, että kaikki on ok, ja näin, ettei jää tavallaan päälle sitten semmoinen, että no onko täällä joku ihminen tavallaan kateissa tai jotakin ja näin. Se myös sanoi mulle sillä ekalla visiitillä, että kello on jo 6:30, voit nousta ihan hyvin. Sitten oli hiljaa, se oli syvä hiljaisuus, aijaa. Sitten se herätti mut uudestaan sitten 8:00, kun se tuli kertomaan siitä, että kaikki on hyvin. Onpas jotenkin hyvä olla täällä. Tämä on ensimmäinen oikea vaellus sen jälkeen, kun mulla tuli iso odottamaton muutos elämässä tuossa lokakuussa. Ja sen jälkeen on ollut tosi niin kuin outoja vaihtelevia olotiloja ja mielen muutoksia siinä. Ja nyt jotenkin tuntuu, että tässä reissussa on vähän niin kuin semmoinen fiilis ja teema, että tämä vie mua taas niin kuin paljon lähemmäs sitä normaalia elämää ja olotilaa, että tuntee taas sittensä niin kuin enemmän omaksi itsekseen ja sillä lailla, että tässä on ollut vähän tämmöistä kivikkoista kyytiä nyt elämässä, mutta nyt on taas toiveikas olo ja tosi hyvä fiilis olla täällä. Oh.
Siinä on toi kesäajan silta. Komea riippusilta kyllä. No niin, täällä mä oon. Mies ja metsä, taivas ja maa. Pulkka valittaa tuttua valitusvirttä ja kaikki on ihan hyvin. Joo, matkamoodi on ihan hyvin päällä tässä. Olen ollut liikkeellä jo jonkun aikaa ja looginen etappi tälle päivälle olisi sitten varmaankin ylempi Kiertämäjärvi. Siellä on autiotupa, sinne on joku 12 kilsaa tosta. Olikohan se tosta laavulta vai tieltä peräti, jompikumpi, mutta sitä luokkaa kumminkin. Ja mä tuossa törmäsin rajavartiostoon jo kolmannen kerran. Ne kyseli, että onko rajavyöhykesäännöt tuttuja ja muuta tämmöistä yleistä siinä höpöteltiin. Ja ne sanoi, että siellä Kiertämäjärven autiotuvalla ei ole ketään nyt, että ne tuli siitä ohi. Siinä oli aika pitkää nousua ja joku 7,5 kilsaa vähän yli on nyt tultu. 2,5 on jäljellä, siis linnun tietä. Se olisi varmaan nyt ruoka-aika sitten. Mulla on täällä tämmöistä tomaatti mozzarella pastaa. Hämärtyy jo. Ei ole päivä kovin pitkä vielä täällä. Joo, aika pitkä nousu oli tähän ja poroportista tulin tuossa justiinsa ja nyt näyttäisi sitten, että lähtee pitkä lasku tästä, että tultiin varmaan jonkun semmoisen vaaran, niin kuin satulan tai semmoisen harjanteen yli tuossa ja nyt olisi sitten suunta alaspäin tästä, että ihan hyvä, mukavampaa matkantekoa tiedossa. Näin, täällä Kiertämäjärven tuvalla ollaan ja tavarat on tässä. Tuolla on pari keskieurooppalaista vaeltajaa tuvassa ja kauhean lämpimäksi on lämmitetty toi tupa, että mä en mene sinne nukkumaan. Mä laitan teltan tonne rinteeseen, mä tamppasinkin sinne vähän jo teltan paikkaa tuossa, kun kävin kattelemassa. Ihan tasasta kohtaa ei ole, mutta lumella pystyy onneksi vähän niin kuin tasaamaan sitten.
on lämmitys päällä ja ovi pikkusen auki, että tulee raitista ilmaa ja puhalsin makuualustan täyteen ja nyt on hyvä levätä tässä, ai että. Tuli kyllä niin raukea olo heti. Hyvä lämpö tässä ja hyvä ilma. Jotkut semmoiset niinku retkeilyinnovaatiot ja tämmöiset on niin väkisin väännettyjä ja semmoisia keksittyjä, mutta toi, että on tommonen kevyt kamina vaelluksella mukana, niin se muuttaa niinku pelin luonnetta ihan kokonaan. Että siinä on omat huonot puolensa ja kauhea niinku askartelu siinä välillä on ja sitten kaikki toi puun pieniminen ja kaikki, mutta kyllä on vaikea puhua sitä vastaan, sit kun vaan makailee tässä niin kuin lämpimässä teltassa ihan niin kuin pokkana vaan. Tässä tulee vähän niin kuin syyllinen olo, että onko tämä jo niin kuin liian mukavaa. Niin se menee. Huomenta. Oikein tämmönen kuninkaiden aamupala tässä menossa. Digestivekeksejä ja vahvaa kahvia. Illalla tuli väsy niin nopeasti siinä lämmössä, että jäi valmistelut aamua varten tekemättä. Että olisi pitänyt sulattaa siis lumesta vettä valmiiksi. Että nyt on kauhea homma, kun tarvii kahviin vettä, aamupalaa, puuroon vettä, sitten termariin kahvi kautta juomavettä päivää varten. Ruokatermariin lounas valmiiksi, siihen tarvii vettä, niin kauhea homma sulatella tuota lunta, että tosi tympeetä. Ja mä itse asiassa ajattelin, että mä taidan pitää vähän pidemmän huoltotauon nyt tässä kohtaa ja hoitaa nämä hommat kaikessa rauhassa tässä, mahdollisesti etsiä jonkun vesipaikan tai sitten hakata reijän jäähän ja sais vähän paremmalle tolalle nämä hommelit tästä. Noi keskieurooppalaiset lähtee kai tänään Jyrkkävaaraan, niin toi tupakin olisi tuossa sitten paremmin käytettävissä ehkä, niin voisi lähteä hiihtelemään sitten joko illalla tai sitten huomisaamuna, että kumpi sitten paremmalta vaihtoehdolta tuntuu. Täytyy katsella. Hiljainen on Kiertämäjärvi. Jälkiä on kyllä aika paljon, että ihmisiä on ollut liikkeellä. Tuolla on ilmeisesti joku vesipaikka avattu tohon, mutta tukossahan se tietysti on. Mutta täytyy se katsoa, että saisiko siitä vähän helpommalla vettä. Täällä on tuota jäätä niin julmetun paljon tossa, että aikamoinen urakka mennä siitä kirveellä läpi. Kuukkeli kävi tässä näissä puissa, niin laitoin sillekin vähän keksiä tonne tarjolle. Nyt se lähti kyllä muualle, mutta eiköhän se palaa sieltä vielä.
kauhean varhaisessa vaiheessa tuli nyt jo tämä ylimääräinen lepo tässä, että onhan tämä toki siis kolmas reissupäivä jo. Ensimmäinen oli vaan se lyhyt kävely siihen laavulle, mutta kuitenkin, että kaksi yötä ollut reissun päällä ja näin, että kyllä vähän nyt tuli semmoinen, että pitäisi olla jo jossain tuolla menossa ja tavallaan, että ei ihan nyt ehkä yllä siihen omaan ajatukseen siitä etenemisvauhdista ja näin, mutta että mä en tiedä, nämä mun reissut ainakin, ne on aina tämmöisiä, että ei mulla loppujen lopuksi ole mitään muuta vauhtia kuin se oma tahti sitten, että mikä se milläkin reissulla sitten on, että välillä on kauhean hidasta ja sitten tulee taas semmoisia päiviä, että saa paljonkin aikaa ja näin, että mutta aina se ei tavallaan vastaa sitä omaa mielikuvaa, että mitä vauhtia vaikka pitäisi edetä ja näin, että täytyy vaan koittaa ottaa sillä lailla ihan rauhallisesti ja näin, että ei tässä tarvitse olla mitään semmoista käsikirjoitusta, että yksin kun kulkee ja näin, ei tarvitse edes riidellä kenenkään kanssa siitä, että pitäisikö muuttaa suunnitelmaa tai näin, että voi tehdä ihan sit just niin kuin haluaa. Voihan mäntymetsä, on se vaan kaunista. Kyllä ne kaldoaivin tundramaisemat ja muotkatunturin ylängöt on hienoja, mutta tää on sit kumminkin itselle jotain niinku muuta, paljon niinku lähempänä omaa sielunmaisemaa. No niin, tien päällä taas. Anterin mukkaa kohti mennään. Sinne tuleekin kilometriä jonkun verran. Joku oli mitannut 23,6 kilometriä tuolla Kiertämäjärven Tuvan kirjassa oli. Aamu oli jo paljon parempi. Herätys 6:00. Vähän sarastuksen jälkeen liikkeelle. Ja mä oon nyt pari tuntia ollut tässä liikkeellä, yhden tauon pitänyt. Seuraavaksi voisi pitää sitten vaikka kahvitauon ja sen jälkeen sitten seuraava olisi varmaan lounastauko. Pikkuhiljaa eteenpäin. Keli on samanlainen. 10 pakkasta. Nyt ei juuri tuule. Oikein hyvä. Aika mukavan tuntuisesti etenee. Mut sehän on heti kun ottaa heti lähdöstä saakka semmoisen asenteen, että nyt mennään vähän niin kuin pidemmälle ja pitää tehdä vähän enemmän töitä, niin se niin kuin asenne tavallaan auttaa kyllä mua ainakin tosi paljon. Jaksaa olla kärsivällisempi jotenkin, että hiihtää hiukan lyhyempiä suksen vetoja ja
tekee vähän vähemmän töitä, niin voimia säästyy sitten pidemmälle. Nytkin ollaan siis ihan täällä rajavyöhykkeen tuntumassa ja sen reunassa tässä, ja tässä näkyy puissa ihan vieressä noin rajavyöhykkeistä varoittavat merkit, ja täällä menee siis vanha tienpohja, että ennen sotia tänne suunniteltiin jotakin tukkisavottaa ja tänne valmisteltiin tienpohja sitten tukkien kuljettamista varten, ja sodat sitten keskeytti savottasuunnitelmat, ja se ei koskaan itse asiassa toteutunut sitten, ja tien pohja on edelleen täällä ja rajavartiosto paljon ainakin käyttää sitä ja mäkin nyt sitten hyödynnän niitten tätä kulkuuraa täällä. Mulla on ollut tommonen seuralainen jo pidemmän aikaa tuossa edellä. Poro menee tuossa, lönkyttelee edellä. Tuntuu, että se tulee niinku tuttavallisemmaksi tässä, että päästään lähemmäs kuin ennen. Jahas, täällä on joku tupa tuolla, punainen tupa, varmaan noiden rajan ihmisten juttuja. Meidän suunta olisi niin kuin täällä, sinne menee näköjään tommonen ihan hyvin tallattu pulkanura, mutta ei kelkan jälkeä, mutta nyt ainakin näyttää tosi hyvältä kyllä toi jälki. Näin. Nyt on 5,5 tuntia hiihdetty. 4 kilsaa jäljellä Linnuntietä. En tiedä sit paljon, kun tulee mutkia matkaa, mutta kelkan jälki palasi tähän, eli todennäköisesti pääsee sitä pitkin Anterin mukaan tuvallekin sitten. Se selviää kohta. Mä syön nyt tässä kohtaa. Ja Anterissahan on sauna, että tiedän vaikka meni sillalla saunaan sitten, jos vettä on helposti saatavilla. Mutta eikä se koko matka mitään 23,5 voi olla, tai sit mä oon kyllä kehittänyt jotain supervoimia itselleni, koska ei kyllä tunnu missään. Ja no joo, mä oon hiihtänyt 5,5 tuntia lyhyillä tauoilla, mutta no, en tiedä, täytyy kartalta mittailla sitä vielä. Tuntuu aika paljolta kyllä se yli 23. Perillä. 8 tunnin urakka se oli. 8.20 lähtö, 16.08 täällä, että aika lailla tasan 8 tuntia. Ja oli kyllä yksi parhaimmista ja tyylipuhtaimmista vaelluspätkistä varmaan, mitä mä oon koskaan tehnyt. Että
niin tasaisesti ja sillä lailla, että ei mitään rempomista, mutta ei toisaalta myöskään mitään yletöntä laiskottelua ja semmoista, että tosi mukava taival oli kyllä. Heti kun olin saanut sukset pois jalastani, tuli kaksi moottorikelkkaa pihaan ja ne oli Metsähallituksen ihmisiä, ne oli nuohouskierroksella, ne oli käynyt monta tupaa ja nyt ne tuli täällä käymään sitten nuohoomassa. Tämä on vähän erityylinen tämä Anterin mukaan autiotupa kuin mikään muu, että tämä on aika paljon hienompi kuin muut autiotuvat. Tässä on erikseen tämmöinen niin kuin keittelytila. Sitten varsinainen tupa on täällä vielä toisen oven takana. Peruspöytä ja laverit ja näin, mutta sitten esimerkiksi toi, mikä toi nyt on, toi takka tai toi muuri, niin aikamoinen. Tää kämppä on siis joidenkin keskolaisten talkootyönä tekemä 60-luvulla ja ne teki tämän sitten oikein niin kuin viimeisen päälle, että on isompaa hirttä kuin missään muualla ja kaikki on vähän niin kuin astetta komeempaa. Tämä on kyllä siis ollut niin kuin autiotupana alusta saakka, että mäkin luulin, että tämä on niin kuin alkujaan ollut joku yksityinen mökki, mutta ei, kyllä tämä on ollut niin kuin autiotupana aina. Tuo kämppä on niin kuin joen törmällä, niin sauna on sitten tuolla alhaalla rannassa. Näis laittaa sauna päälle. No niin, nyt on sauna lämpiämässä, kiukaan pesässä ja vesiparan pesässä on valkeet. Täällä tuvan pesässä on tulet, vesiä on kannettu ja kahvia on tulossa ja ruokaa pitää tehdä ja sitten saunaan. Sen jälkeen onkin varmaan aika kuittia. Nyt on ollut niin aktiivista kyllä meikäläiseltä tämä päivä, että saas nähdä jaksaako huomenna sitten taas liikkua mihinkään vuorostaan. Mitäköhän velhoutta tämmönen on, kun tässä tulipesän yläpuolella on kaksi tämmöistä laakeita reikää, niin tästä tulee tosi paljon lämmintä ilmaa. Semmoinen lämmin huiku, tai niinku kuuma ilma tuntuu tuolta. Ja se lähti tulemaan vieläpä melkein saman tien, kun tuon sytytti, että ei ollut niinku monessa paikassa, että täytyy odottaa.
vaikka kuinka kauan ennen kuin se lämpö alkaa tuntua. Vähänkö hyvä? No nyt voi sanoa, että oli hyvät löydyt, tosi hyvä sauna ja ei kiirettä mihinkään. Ja täällä Anterijoen mutkassa erämaassa, ainakin jonkunmoisessa erämaassa ja yksinään täällä. Tuommoisen hiihtopäivän päätteeksi kunnon sauna, niin oli aika hyvä. Mutta mulle on sattunut kaksi aika outoa juttua tämän reissun aikana. Tuossa edellispäivänä, kun mä hiihdin kohti sitä Kiertämäjärven tupaa, ja mähän olin vasta pimeän aikaan siellä niin kuin perillä, niin siinä sinisen hetken loppuvaiheessa, kun se taittuu pimeydeksi, niin mä hiihtelin siinä ja mä katsoin, että mun jalkoihin tuli niin kuin valoa, että moottorikelkka tulee niin kuin takaa ja ne ensimmäiset valonsäteet osuu lumeen siinä ja se heijastaa lumesta ja näin. Ja mä olin jo väistämässä reunaan, sitten mä vilkasin niin kuin olkani yli tällainen sivusilmällä, niin mä niin kuin tajusin, että ei siellä ole mitään moottorikelkkaa, että ei sieltä ole kukaan niin kuin tulossa ja pysähdyin hetkeksi ja niin kuin kuuntelin sitten ääntäkin ja sillä ei ole ihan täysin hiljasta, ei mitään. Ja no, en mä jäänyt sitä sen kummemmin miettimään, mutta nyt tänään, kun mä olin tuolla sytyttämässä saunan pesää, niin mä kuulin ihan selvästi, että täällä on niin kuin ihmisiä täällä ylhäällä, täällä niin kuin tuvalla, että kuului niin kuin ihmisen niin kuin askeleita ja sitten jotakin semmoista, jotakin kolahduksia tai semmoisia, niin kuin, että joku tekee jotakin ja semmoisia niin kuin ihan järkeviä niin kuin ääniä. Sitten mä niin kuin ajattelin mielessäni siinä, että okei, että joku tuli ja että olisihan se aika paljon pyydetty, että voisi niin kuin yksinään vaan mörköillä täällä ja näin. No, sitten kun mä tulin ylös sieltä, niin mä niin kuin huomasin, että ei täällä ole ketään niin kuin tavallaan, että ei täällä niin kuin ole ketään. Ja se oli jotenkin outo. Sitten mä niin kuin tajusin niin kuin, ja yhdistin nämä niin kuin kaksi juttua tavallaan, että oli niin kuin toinen jo tämmöinen niin kuin tämän reissun aikana tuommoinen outo juttu. Ja tuli vähän semmoinen outo niin kuin fiilis siitä ja semmoinen, rupesin miettimään sitä ja no ei siinä nyt mitä lie tajunnan hälyääniä, mutta ehkä se on enemmänkin siinä se niin kuin erikoisuus, että ne on ollut niin semmoisia todellisia, että ne on niin kuin reagoinut niihin ihan niin kuin todellisiin asioihin tavallaan. Mutta sitten todennut, että niin kuin, wow, ei, niin kuin, mitään ei niin kuin itse asiassa tapahtunut, että se oli vaan niin kuin mun päässä. Ja en tiedä, jotenkin aikamoista. On mulla tommosia ollut niin kuin joskus ennenkin silloin tällöin aina, että mä muistan joskus, kun mä olin ihan ensimmäistä kertaa yksinäni vaeltamassa ja mä olin karhunkierroksella, niin mä näin semmoisen nuoren naisen istuvan puun rungolla niin kuin vähän matkaa polkua eteenpäin ja metsässä sillä, että siinä oli puita vähän niin kuin välissä ja näin, mutta mä näin ihan selvästi ja mä pystyisin tänä päivänäkin kuvailemaan sen ihmisen niin kuin tosi tarkkaan ja sellainen. Se polku jotenkin mutkitteli sinne päin ja sitten kun mä olin siinä kohdalla, niin mä niin kuin tajusin, että ei täällä ketään ole. Niin kuin. Mä en muista, että oliko se puun runko siinä vai oliko sekin niin kuin mun päässä, mutta jotenkin kumminkin. Ja sekin oli tosi, mä voisin niin kuin kuvailla sen kaikki niin kuin vaatetuksen, se oli tosi semmoinen yksityiskohtainen juttu, mutta sitten, että ei täällä ole ketään tavallaan. Se on ehkä tämmöinen niin kuin yksin oleminen, mikä jotenkin herkistää semmoiselle, että jostain alitajunnasta nousee jotakin tommosia, mutta eikä ne sillä lailla, ei ne ole niin kuin pelottavia. Mutta on ne nyt tietysti outoja, niin kuin, että joo, okei, mitäköhän tämmöinen niin kuin meinaa, tai sillä, että onkohan ne kaikki ihan niin kuin hyvin.
Hei hei Anterin mukka. Oli hauska käydä. Kiitos yösiasta ja löylyistä. Sitten pikkuhiljaa hiipien liikkeelle. Lämmöt saa nousta hitaasti, eli tosi rauhallisesti tätä alkua. Keli on tämmönen lumipyryinen, tasaharmaa, maisemat on tukossa ja lämpötiloja en nyt kattonut, mutta suunnilleen sama kuin eilen, että jossain siinä -10 paikkeilla varmaan on lämpötila. Reisissä kivasti tuntuu ja mä hölmö nostin ahkiota vielä huolimattomasti selällä tossa nykäsin, niin tuntuu vähän selässäkin, mutta ne varmaan häviää tosta sitten, kun lämpö vähän nousee. Tämmöisenä tasaharmaana päivänä, kun mikään ei oikein näytä miltään, niin sitä vaan tuijottaa eteensä ja siirtelee jalkoja. Ajatukset kulkee omia polkujaan ja mä omiani. Toisaalta se on ihan hyväkin semmoisen matkamoodin päälle saamiseksi, että ajantaju vähän hellittää ja sitä vaan niin kuin menee eteenpäin. Tämä päivä olikin vaan tuommoista lumipyryssä hiihtämistä. Hyvin vähän tapahtumia tässä päivässä. Aika väsynyt varmaan eilisestä vielä. On jotenkin mielikin ollut vähän semmoinen niin kuin lattea jollain tapaa. Semmoinen, mikä täsmää tuohon harmaaseen keliin, mikä tavallaan on ollut koko päivän. Mutta tämä on tosiaan Hammaskota. Tämä on pari kilometriä etelään Hammaskurun autiotuvalta. Ja tästä sitten jatkuu edelleen tuonne soille reitti ja siellä tulee sitten se tammikämppä. En nyt muista paljon, kun sinne on matkaa, mutta täytyy sitä katella sitten huomenna. Joka aamuiset rituaalit on tehtynä taas, vettä keitetty termariin, lounasruoka laitettu hautumaan ruokatermokseen ja semmosia. Kohta liikkeelle taas tammikämppää kohti.
Eilen oli kauhean semmonen niinku suorituspainotteinen päivä. Ehkä se oli se edellispäivän 8 tunnin hiihto, mikä sit vähän verotti mielialaa ja jotenkin latisti ja näin. Ja ei siinä, semmosia päiviä tulee ja se kuuluu asiaan, mutta tämmönen vaeltaminen on vähän tylsää toki, jos enemmänkin on sit semmosessa, että ei ole niinku mitään ihmettelyä ja elämystä mukana siinä kulkemisessa. Sitten kun saa hyvin mielensä auki sille ympäristölle ja tulee jotenkin semmoinen hyvä luontoyhteys, niin sit alkaa nähdä sitä kauneutta vähän niin kuin joka puussa ja joka maisemassa ja sillä tavalla, niin siinä on sit se vaeltamisen juttu ainakin meikäläisille, että mitä mä täältä oon etsimässä. Sillä vanhalla käyttämättömällä savottabaanalla ollaan edelleen ja se on vaan niinku tämmönen ura täällä maastossa, ei se mikään sen kummosempi ole. Jotain siltojahan sinne on toki tehty matkan varrelle sitten kyllä. Mä luin, että sen tien tarkoitus oli, että siirretään puutavaraa niinku vedenjakajan toiselle puolelle, että Saariselän tunturiylängön pohjoispuoliset virrat laskee pohjoiseen ja sitten eteläpuoliset etelää kohti, niin tarkoitus oli siirtää tukkipuuta sitten niin kuin uittoa varten tuonne eteläpuolelle. Mua ei sattuneesta syystä kyllä yhtään haittaa, että puut jäi tänne pystyyn. Se on maisema aika erinäköistä täällä tunturiylängön eteläpuolella. Tuommoista kynttiläkuusikkoa. Soita kohti mennään. Täällä sitä mennään sulan suon päällä. Häijyn näköistä, mutta hyvin toi lumi kantaa. Tässä on tämmönen poroportti ja 5,5 kilsaa on tammikämpälle ja tää on mennyt tämmösiä metsäsaarekkeita pitkin nyt tää reitti tässä ja nyt mennään sitten avosuolle enemmän, että tossa alkaa semmonen kaita-aapa ja Luirojoki mutkittelee siellä suolla ja tammikämppä on sitten sen joen varressa siellä. Kaikki ei pidä tätä UKK:ta sillä lailla erämaana enää, että niin paljon ihmisiä, mutta että musta tuntuu, että monelta on mennyt ohi ja yli hilseen se, kuinka laaja alue tämä niin kuin oikeasti on. Että tämä on ihan valtava ja kyllä tänne ihmisiä mahtuukin, että UKK ei ole yhtä kuin Luirojärvi kuitenkaan, vaikka sinne suurin osa taitaa olla matkalla ja näin, mutta että 2500 neliökilometriä, niin kyllä sinne muutama vaeltaja mahtuu ihan hyvin. No nyt on jänkää. Kaita-aapa. Tuulikin rupesi riehumaan heti, kun tuli tuolta metsän suojista tänne avoimelle. Mutta onpahan avaraa.
Kyllähänkin nälkä jo. Joo, hyvä etappi oli. Mukava oli hiihdellä. Aika helposti tuli, kevyen tuntuisesti. 13-15 kilometriä, jotakin sitä luokkaa se on toi väli. Hyvä luisto oli, se tietysti auttaa heti paljon, että saa jokaisella suksen verolla pienen luisun, niin auttaa tommosella pitkällä matkalla kyllä paljon ja säästää voimia. Joo, olisi voinut vähän pidemmällekin mennä, mutta tämmönen tupa nyt on niin luonteva etappi, että mitä mä tonne lähden hankeen telttailemaan, kun tämmönen mukava mökki tässä tarjolla. Kyllä on uni maittanut hyvin näinä päivinä. Kyllä toi hiihtäminen vaan niinku verottaa voimia, vaikkei sen nyt mitään kummosta urheilua olekaan, kun hitaasti tuolla eteenpäin menee. Joo. Huomenna olisi sitten tonne Orposen laavulle meno vähintäänkin. Ja saas nähdä, meneekö jotain jälkiä vai tuleeko umpihanki hiihtoa, että tähän saakka on ollut kyllä hyvin löytä kelkanjälkiä. Uissi selviää sit huomenna. On kyllä ihan hyvä tunne, semmonen luonnollinen väsymys, semmonen, että on oikeesti niin kuin ihan naatti ja valmis nukkumaan. Hyvää yötä. Sehän teki oikein kunnon lumisateen näköjään. Tuossa alle pari kilsan päässä on Orposen laavupaikka. Mä menen siihen pitämään taukoa ja syömään ja huilaan siinä kaikessa rauhassa. Mutta mä ajattelin jatkaa tänään vielä eteenpäin sitten kunnon pätkän mieluiten Sompiojärvelle saakka. Se on toistakymmentä kilometriä vielä pitkälti sitten siitä laavulta, mutta ajattelin hiihtää pitkän päivän tänään.
sinne Sompiojärven laavulle olisi 14,6 kilsaa linnuntietä, niin semmoinen urakka olisi tarkoitus tänään vielä hoitaa, että siinä tulee aika paljon kilsoja päivälle, mutta pikkuhiljaa ja käyttää siihen aikaa, niin mä oon levännyt hyvin tätä päivää varten ja kellohan on vasta 2:30 nyt, että päivää on jäljellä paljon. Mä voin tietysti leiriytyä telttaan sitten ja mihin tahansa matkan varrelle, jos siltä alkaa tuntua. Pyhänattanen, hieno paikka. Ei olekaan koskaan aikaisemmin tullut käytyä. Täällä on noita tommosia erikoisia kivimuodostelmia täällä lailla, niin hienon näköisiä, kun ne on lumenpeitossa tollain. Tommosia monumentteja. Vihdoinkin myös aurinkoa vähän enemmän. Että ai ai, kyllä piristää mieltä. Täällä on myös toi tommonen pieni mökki täällä laella. Se on joku palovartijan tupa muistaakseni alkujaan. Et ei pelkästään viihtyvyyden takia tehty. Jotenkin erikoinen paikka toi huippu. Nyt ei vaan viitti kauhean pitkäksi aikaa jäädä ihmettelemään, kun käy aikamoinen tuuli ja on lähemmäs 20 astetta pakkasta, niin kädet on aivan kankeet ja mökkiin mä en nyt mene istuskelemaan, että mulla on vielä 9 kilsaa hiihdettävää Vuotsoon ja ajattelin olla siellä vielä iltapäivän puolella. No niin, Vuotsoon ja Isontien varteen on päästy ja päivän viimeiseen bussiin kerkee vielä. Joo, semmonen retki tästä nyt tuli sitten. 8 päivää siinä meni ja etapit oli aika mukavia. Oli mukava hiihtää, ei mitään ongelmia siinä ja noin vähän pidemmätkin hiihtopäivät meni ihan kivasti, että ei mitään turhaa semmoista rasituksen tunnetta niin kuin niissäkään ja sillä lailla, että tosi tyytyväinen on tuohon niinku hiihtämiseen sinänsä. Ja no toi loppupätkä sen Orposen laavun jälkeen oli niinku tuommoista tien poskessa hiihtämistä ja se nyt ei ole mikään spektaakkeli tietenkään, mutta
se sopii kumminkin tähän vaellukseen niin kuin ajatukseen, että tämä on tommonen niin kuin läpivaellus, että jostain johonkin niin kuin alueen läpi ja tällainen. Mä aina tykkään tommosista läpivaelluksista ja sen takia toi Vuotsu valikoitu niin kuin päätepisteeksi, mutta en mä nyt ihan heti ole kyllä uudestaan menossa tuota samaa reittiä hiihtämään sen tieosuuden takia ja näin. Mut joo, oli hieno päästä käymään Kiertämäjärvellä. En ollut koskaan käynyt, kuten en myöskään Hammaskodalla, enkä Tammikämpällä. Tammikämppä erityisesti oli tosi kiva, että siinä se maasto muuttui Tunturi-Ylängön jälkeen niin kuin semmoisiksi kynttiläkuusikoksi ja sitten ne isot suot siellä ja sitten pieni kämppä siellä metsän reunassa, jotenkin tosi idyllinen ja tuntui niin kuin tosi, tosi erämaiselta jollain tapaa se alue siellä ja näin. Joo, kelit oli harmaita, pois lukien eilisaamu ja sitten tämä päivä, mutta se on semmoista, niitä ilmojahan ei kukaan meistä pääse valitsemaan, että sillä aina sitten mennään, mikä tarjolla on. Mut hei, mulla ei nyt muuta tällä kertaa. Kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!